No, morjesta! Tuossa kävin tänne Kiuruveen Metsolassa pyörähtämässä ja Metsolalta sain testi. Stiili oli siellä puhetta, niin tullut pihalle kaikkien havuja ja tuo katto kanssa, niin tämmöisen stiilin puhaltimen. Puhaltimen, millä saa sitten piettyä puhtana, niin hyvää palavelu on Metsolalla, että testi antavat tämmöisen vehkeen ja saa koetella sitä. Ja niinhän se yleensä on tuommoisessa pienemmissä yrityksissä palvelu yleensä on parempi järjestää kuin isommissa, että aina asiakasta niin kohdella hyvin ja semmoisessa yrityksessä minä sitten käännin mielellä. Metsolaltahan löytyy sitten kanssa YouTube-kanava. Käykää kahtomassa. Ne tekee siellä esimerkiksi niin Pesolan piihvilihan kanssa, niin ne tekee aina ruokavideota, että se on se Pesolan piihviliha siellä, missä minä ennen asuin siellä runnilla, niin melkein nuopurissa oli siinä. Että. Sieltäkin minä joskus testi otin niitä, että makkaroita ja näitä, niin hyviä tuotteita. Ei ole mitään jaahomössöjä ne mitään, kun ne on ihan täyttä lihoa. Mutta testattanpa tätä vehettä vähän, niin tänne kun kerittyy, kun tuota havupuita, niin kerittyy väkisin niin aina noita havuroskia ja noita, niin tuossahan on tuommoista havua. Hyvin lähtö, kyllä liitto nämä kissakin näytti juoksemaan siellä. Kaikki tämmönen roska, tämä terasikki, niin tästä on helppo nämä niin puhallella ja sitten se katto kansa. Näettähän tuon puhaltavan tuommoisen isonni oksan pois. On kyllä kätevä vai. Sitten kun lehtiä tullut, niin syksylläkin ja näin, niin lehti alkaa, niin tällä on kyllä hyvää lehettiä vedellä. Onpa nurmikko kasvanut nopeasti, kun ei ole montaa päivää kuin leikkasi. Mutta tämmönen tosiaan Metsolalta tuli testiin ja niillähän on verkkokaapakki, niin ei varmaan pitkään ole ollut. Taitaa olla semmonen ihan simppeli verkkokaappa niillä, mutta kuitenkin niin, että se on niillekin ollut semmonen joku isompi askel se ja se on kyllä sen verkkokaapan laittaminen, että mutta tosiaan stiili puhali, että kyllä se varmaan joutuu tämmöiseen hommaan, että saa tosiaan tuo katto, kun sinne kerätty niin helvetisti sitä havua, kun tässä on näitä havupuita, niin tällä on aika helppo kätevä sitten vetästä ne puutta se katto aina. Ei tarvi harjan kanssa sinne heilua. Hyvin lähtö! Voipan tällä vaikka vaimon sitten kuivata, jos vaimon kuivata, jos venno on liian käyvä. Liian kierroksilla, niin vähän kuivatella vaimo. Ja tällä pystyy muuten kanssa, niin tuli mieleen, kun aaton pessö, niin vaikka aaton niin tekemään pikaa kuivaksi. Mutta semmonen vehe. Semmonen vehe oli se. Pitää sitä tuossa testailla vielä ja kattokki. Tehdään sitten video, kun katollekin käy heilumassa tuon kanssa ja näin poispäin. Mutta ei tässä tämän kummosempia. Tämmöstä pientä
testipätkä. Ei muuta kuin näihin kuvien tunnelmiin.